Tänään keitän ukrainalaista ruokaa nimeltä borщin. Keitän liiman kanan kanssa. Tarvitsen perunoita, punajuuri, sipuli, porkkana, punainen paprika ja kalia borщin valmistukseen. Sitten lisään porkkanat, sipulit, punajuuret, punainen paprika ja perunat liemeen. Kypsennyksen lopussa lisään kaalin. Suola lisään ja lakerilehden ja vähän valkosipuli. Lisätty tiliä. Harjoittaessa borщin tulisi lisätä smetana. Toivotan kaikille herkullista borщia. Hyvää ruokahalua kaikille!